Moi. Hyvää joulukuun. Ei 11, eikä 13, vaan 12. Häh? 12 päivää. 12. Ja eilen meni vähän sekoiluksi, pahoittelut siitä. No, semmoista kuuluu asiaan tällä joulun alla. Mä en itekään näe. Mä näen. Tässä. Siellä. Katsotaan, jos sen ai ennen. Ilme hyvä 10. Mä jäävän. Kaikki meni ihan sikin sokin. Ja ainakin heikun keikun. Oho. Mitä sä nyt teet? Nyt kutkuttaa nenää kyllä. Mä hain nenäliinan nähään kohta. Moi. No niin, ja takas ollaan. Joo, nenää kutkuttaa yhä, mutta... Mitenkään näistä tulee? Mielenkiintoista. En tiedä. Kukaan ei tarvitse katsoa meidän videot, kun kukaan ei ikinä vastaa kysymyksiin. No niinpä. Turha kysyä enää miten. Sanokaa nyt! Teidän on pakko laittaa kommenttia tai me ei jatketa tätä. Laittakaa kommentteihin alas. Paitsi jos teille tubetilli. Niin, se on vaikea silloin vastata tietysti mitään. Mitä te teette silloin tubessa ylipäätään? No voihan sitä katsoa videoita muutenkin. Miksi? Kyselyikä. Uudelleen. Kyselyikä. Uudestaan! Teille tarvitsee huutaa uudestaan. Ja Julle huutaa. Uudestaan! Miksi? Uudestaan! Miksi? Ei. Eipä. Ei. Ja se on vaan iso penkki. Tilanen. Se oli vitsi, ei se ole mikään puiston penkki. Se ei ollutkaan vitsi. Mitenköhän siellä tapahtuu sen sisällä? Varmaan joulupukki. Tapahtuu. Tapahtuu joulupukki. Jees, rilimats. Voit sä laittaa katsojille kysymyksiä, johon niiden pitää vastata tai tätä ehkä jatkuu. Pitäisikö Julle käydä parturissa aina joulua? Ei! Siitä, se siihen on, saatte vastata. Se ei ole oikea kysymys. Olihan se. Ei oo. No mä ainakin käyn. Et saa. No saadaan. Sun hiukset on liian lyhyet. Niinpä niin. No hei. Muki. Onneksi ei kumi. Kuminen muki. Tuli muuten mieleen, että mähän pelaan tällä hetkellä jotain peliä, jotain 4 kertaa putkeen läpi. The Last of Us. Niin, the best game ever. Heti Minecraftin jälkeen, eikö se? Mä en tiedä, mikä tämän pitäis olla? Sehän on niinku tarjoulupöytä, semmonen, missä myydään niinku vaikka kaakaoita. No onpa hyvän näköinen, aika huono tarjoulut, kun on vitsi mukiossa ei oo mitään! No mut semmoista joo. Paletaanko huomenna? Ei me paleta. Palataanko asiaan huomenna? Voidaan palata asioille huomenna. Mm. Se on. Palataan kiinni!